sotaveteraanit kutsuttiin palvelukseen? Minä vastaan nyt ensin, koska minä osittain jo vastasin siihen. Minä menin vapaaehtoisena. Minut olisi kutsuttu vasta suunnilleen vuoden päästä ikäni puolesta. Mutta paine oli, sanoisinko täällä, niin kova, että piti päästä. Eli kun olin suojeluskuntalainen, isänmaan asia oli niin, se oli niin henkilökohtainen ja perhekohtainen, että mä väitin mennä vapaaehtoisena. Minä täytin 18 vuotta, 24. marraskuuta. 41. Ja silloin joudun heti muutaman päivän jälkeen joudun sisälle koulutukseen viimeinen jalkaväkeen. Oliko vaikea lähteä sotimaan? Ei ainakaan minulle, kun minä menin vapaaehtoisena. Ei ollut kukaan käskemässä ja sanomassa on pakko, vaan se oli minä, joka sanoi itselleni, nyt sun poika on pakko mennä. Olla mukana niin kuin muutkin. Mulla oli jo 4 veljeä sodassa siinä vaiheessa, kun meillä on viidentenä. Ja en mä oikeastaan tuntenut mitään. Mä pidin selvänä, että se on nyt minun vuoro. En mä ajatellut kuolemaa eikä mitään sellaista, vaan ei tullut vieläkään lähteä mihinkään metsämään, niin kuin osa lähti piiloon jonnekin metsiin. Ja se oli ihan normaali asia minunkin kannaltani silloin. Minulla oli 4 veljeä, oli talvisodassa jo mukana, kun minä hoidin kotiasioita. Ja olit isäntä. Minä olin isäntä, joo. Minulla oli lehmiä ja sikoja ja vaikka mitä. No mä olin, mulla ei oikeastaan ollut lottatöitä niin paljon, että se mitä me nyt sitten tehtiin sairaalasta käsinkin, se oli hyvin vähäistä. Missä palvelitte sota-aikana ja mitä te teitte? No se oli siellä Karjalan kannaksella, minä olin ensin, aloitettiin sieltä. Ennen sotaa jo me muodettiin, niin kuin kerroin, niitä Vammeljoen linnutustyöläisiä. Vammeljoen linnutustyöläiset olivat siinä joen molemmin puolin mereen. Meillä oli meri niin lähellä ja siihen mereen niin se väli linnutettiin mereltä tulevia venäläisiä pelättiin. Ja me muodettiin niitä. Ja sitten kun sota syttyi, niin kaikki tietysti hajosi. Minäkin joudun silloin sitten Viipurin lähelle se Andrean sokeritehtaalle ja olin samassa tehtävässä. Mutta meillä oli siellä sitten kanssa. Me asuttiin siellä, mutta meillä oli myöskin se tarjoilu siellä. Minä olin Ilves-divisioonassa laatakon takana täältä katsottuna oikeastaan sen koko asemasodan ajan. Ja sitten kun Amerikka varusti puna-armeijan valtavalla sotamateriaalimäärällä tykkejä, tankkeja, lentokoneita, tuhansia, mitä meillä ei ollut. Ja ne aloittivat suurhyökkäyksensä 44 juonuksen seudulla ja niin oli taktiikka se, että pannaan siihen murtokohtaan niin paljon joukkoja, että varmasti naapurilinja pettää. Ja ne tekivät juuri sitä taktiikkaa. Ne lähtivät sieltä syväriltä viikkoa myöhemmin kannaksella hyökkäys, että sitten täältä hyökkää sen valtava voima Suomen armeijan selkään ja Suomen armeijan tuhotaan. Siellä Ilves-divisioona asettui asemiin Laatokan ja Nietjärven väliselle kannakselle. Sitten oli tehty 3 taistelun ja peräkkäin uudet taisteluhallit ja kaikki valmiina. Siihen se tutti puolustukseen. Valtava tykistö jauhoi kaikki taisteluhallit pelkäksi hiekkalajaksi. Ja ne pääsivät sinne viimeiseenkin taisteluhautaan. Valtavin tappioin
molemmin puolin, koska kenraali Tapola sanoi, että tästä me ei peräännytä minnekään, sillä kyllä ne peräsi tulla Pohjanlahdelle saakka. Ja sitten kun olivat saaneet sitä viimeistäkin täyttelyhautaa 400 metriä haltuunsa, niin Tapola määräsi, että kummastakin päästä iskurivat viekin heittimillä konepistoleilla ja se vallattiin takaisin. Ja siihen ne taistelut loppuivat 2 viikkoa Haukatin tappioin. Niinpä meidän radiokuuntelu kuuli, kun siellä venäläinen divisionokomentaja kutsui rykmenttiä. Se ei olisi saanut vastata, mutta se vastasi, että turhaan kutsuisi koko rykmenttiä tuhoilla. Miten perheenne elämä muuttui, jos vertaatte aikaa ennen sotaa ja sodan jälkeen? No muuttuihan se ihan totaalisesti, koska se hajosi ensinnäkin koko ajan. Ja sitten minäkin jouduin mun tätini kanssa yhteen Surmijärvellä yhteen taloon sitten, jossa mekin asuttiin. Ja minä olin sitten silloin vielä Lotta ja olin sitten siellä, oli myöskin perustettu tilapäissairaalan koulu. Ja minä olin siellä sitten töissä siellä ja apulaisena, mitä minä sitten tein siellä. Se oli vähän aikaa. Ja sitten menin sieltä Lumijärven sairaalaan. Siellä oli myöskin. Se muuttui valtavasti. Suomi oli ennen talvisotaan takapajuuden maatalousmaa, jossa hevoset veti vielä auraa. Ja kun tuli sotakorvaukset, jotka oli meidän mielestä kohtuuttomia ja aiheettomia, siinä oli pakko teollistua, tehdä laivoja, vetureita, rakentaa täällä. Eikä saatu edes Varsan apua ottaa vastaan. Ja kaikki maksettiin 600 000 kuntadollaria sen arvosta. Suomi muuttui teollisuusmaaksi. Kehittyneeksi maaksi, nykyaikaiseksi valtiaksi.